Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. No niin, täältä näyttää nyt täällä Voikoskella. Täällähän on piha aika tyhjä ja sehän on hyvä, koska se tarkoittaa sitä, että autot on ajossa ja ihmiset on koeajamassa. Halutaan kyllä ensimmäisenä kiittää teitä, koska näyttää sille, että on tulossa Electric Weekendin yleisöennätys. Ylivoima. No niin, mä oon seuraillut, että Kiat on ollut aika liukkaasti liikenteessä. Tää on ollut aika tyhjä tää teidän parkkis. No kyllä on. Nyt siellä on no just EV9 on taas lähdössä ajoon ja yksi auto jouduttiin laittaa lataukseen, kun akku jo tyhjä. Okei, se oli vähän yllätys, koska mä ajattelin, että ei varmaan mene akut tyhjäksi päivänä. No ei, tässä on siis sanotaan, että varsinkin EV6 GT ja EV9 on ollut käytännössä koko ajan liikenteessä. Niin kuin kalenteri on ollut aivan täynnä. No mutta sehän on hyvä. Onko kuinka pitkiä keskimäärin on ollut? Valtaosa on ollut puolen tunnin lenkkejä, että se on ollut ihan sopiva tämä, mitä tässä on ollut. Mutta siinä pääsee hyvin ottaa vähän tuntumaa autosta ja kyllä. Pääsee tutustumaan niihin. Että kyllä se tietysti kun hyppii autosta toiseen, niin pitää pieni perehdytys aina antaa autoon, että siitä saa parhaan fiiliksen. Niin ja siis tässä on just se hyvä puoli, että voi hypätä autosta toiseen eri merkistäkin kyllä, vähän, tai merkin sisälläkin eri mallien välillä. Joo, on tässä ollut itse asiassa väkeä, jotka on sitten käynyt ajamassa oikeastaan koko kattauksen myös läpi tuosta. Aivan. Pääsee tutustumaan kaikki. Ja kukaan ei ole eksynyt tänne Voikosken teille? No ei ainakaan toistaiseksi. Kaikki on tullut takaisin. Kaikki autot on tullut takaisin toistaiseksi, mutta onhan tässä vielä aikaa jäljellä. Joo. Mitäs te olette tänään nähnyt? Kaikkea. Ootte sitten käynyt ajaa autoilla? Joo. Millä autoilla? Fordilla. Oikein. Käyttekö te siinä sinisellä ajaa? Ei, me käytiin ajamassa valkoisella. Sanokas, missä iskä kävi. Kävikö me saunassa? Joo. Ettekö te käynyt? Ei. Okei. Eikö äiti antanut lupaa? Ei, me ei jaksettu. Ai jaa, okei. Mut mikä oli parasta täällä? Noi komot tuolla. Kävittekö te ajaa niitä? Joo. Okei. Montakin kertaa. Montas kertaa kaatu sitten? 0. 0, vaikka noin monta hammasta puuttuu teet molemmilta. No mut hyvä. Hieno tapahtuma on järjestetty. No nyt ollaan täällä sitten lentokentän päädyssä ja täällä on näitä kaksipyöräisiä testattavana, niin mites täällä on päivä sujunut? No päivä on sujunut oikein hyvin, että on todella positiivisesti yllättynyt tästä koeajan määrästä. Että ollaan pidetty näitä koeajopäiviä useita kertoja, on varmasti satoja kertoja ja ikinä ei ollut näin paljon koeajia, kuka sai sähkölaitteille niin paljon, että akut loppuu. Aha, onko toi nyt semmonen, josta on loppunut akku, kun se on nyt ihan tyhjä? Kyllä, se on tyhjä nyt. Että... Mikäs tää nyt on? Onko tää ihan mopo? Tää on mopo. Tää on Talaria Sting R, mikä on tällainen niin kuin urheilumallinen enduro-mopo. Joo. Ja tällä niin kuin, voi ajaa ihan enduro mettäpolkualla. Ja sitten voisi ajaa tietysti normaali liikenteessä. Okei. Tää meikäläisen kokoiselle. Menisikö tää niinku sellaisen mökkimopona mulle? No, miksei. Hyvä mökkimopoksi, sillä pääsee nimittäin polkuja todella hyvin, että jaksaa mennä. Mutta tälle ei saa siis ajella siellä, missä pyörällä ei? Ei, tää on ihan kuin tää on mopo. Joo, just. Se on mopo mikä mopo. Joo. Nämä on CE-moton tekemiä. Joo. Tässä on tällainen, missä on 1,5 kilowattinen moottori ja tämä on tarkoitettu johonkin tuollaiselle 7-10-vuotiaille suurin piirtein. Aikuisetkin sillä on ajanut koko päivän tuossa ja on todella tehokkaan tuntunen. Joo. Tämä on oikein hyvä niin kuin jos homma vaikka jonnekin mökille, koska tämä ei tule häiritsemään sitä muuta. Niin, aivan. Ei pärise eikä törise siellä. No tämän Super Choco, miten tämä lausuu? Super Choco. Tämä on kuullut monta kertaa. Joo. Mutta onko tämäkin mopo? On, tämä on myös mopo. Tämä on nyt se, missä pitäisi olla akut, että tähän saa 2 akkua.
Tämän range on silloin, kun laitetaan 2 akkua, niin voi olla jopa 150 kilometriä. Eli onko nyt vedetty 150 kilsaa? Mulla on ollut vain yksi akku. Okei. En odottanut, näitä tulee näin paljon näitä koeajoja tällä, että näin ei ole koskaan aikaisemmin käynyt, tämä loppuu kesken. Okei. Ja tässä on napamoottori. Siinä on Boschin napamoottori. Joo. Joku 2,5 kilowattinen moottori siinä. 45 kulkee. Ja sitten on skootteri. Siinä on taas Supersokon edullisin versio. Tämä on 2,5 tonnia maksaa tällä. Joo. Joku 60 kilsaa range. Ja sitten on vielä tällä ihan... Joo, tässä on sitten tällainen kaikkein pienin laite. Tämäkin on ollut äärimmäisen suosittu. Tässä on pikkupojat ja tytöt on nähnyt tämän kanssa ihan koko ajan. Uskon, että siellä on sellaisia niin kuin jonkunnäköisiä keskusteluja tuossa matkalla, kun mennään kotiin. Että kiskonia halu on tällaiset näin. Niin mä lupasin sulle kvisikyydin. Joo, ja ei muuta kuin menoksi. Noniin, rouva lohikäärme ajaa. Kannattaa varoa, koska tästä tulee sellainen ilmavirta, että... Ei mitään. Isän pojan Joo. Noniin. Nyt lähdetään, pekkiin! Moi. Mulla on Haminassa ompelimo Oranssi-unelma. Joo. Ja mä teen siellä mittatilausompelua ja tää on sitten niinku tavallaan sivutoiminta siihen ompelimoon. Mä teen sitten brodeerauksia ja painotuksia paikallisille yrityksille. Ja nyt täällä on vaikka minkälaista Bö ja sähköautomiehet ja Electric Weekend painatusta. Ja sitten tässä oli nyt tällainen pieni twisti, että tää ei nyt tapahdu mitenkään perinteisesti tää painatus, vaan miten tää toimii? Että me sovitaan tähän tapahtumaan, kun oli sähköautotapahtuma. Meillä on itsellä sähköauto ja otetaan sitten tähän prässiin virta tuolta sähköautoakusta. Okei, eli siis nyt tuohon prässiin tuolta kaapelilta tulee ja sitten Ioniq 5:sta. Joo. Ja paljon teillä on nyt mennyt akkuu sitten tähän hommaan? Eilisen ja tämän päivän aikana niin ei ole vielä 10% mennyt. Okei, nyt tällä viikolla sitten paiskisi hommia. Kyllä varmaan. Okei. Joo. Sen 1,5 kilowattia se aina välillä haukkaa tuosta. Joo. Ja siis se paita laitetaan tohon ja... Joo, paita laitetaan tähän. Sitten prässätään 20 sekuntia. Siellä on niinku se painatus. Otetaan kalvo pois, kun se on vähän aikaa jäähtynyt ja sitten vielä jälkiprässätään 10 sekuntia. Ja sitten on paita valmis. Ja nyt te teette vaan niinku tilauksesta niitä. Ettei tule turhaa varastoa. Teillä on vaan niinku tyhjiä plankkoja. Vaatteita on täällä. Joo. Että tää on niinku sillai hyvin ajateltu. Kiva kun tulit. Ja sitten täällä on tuttu E-Sled Aurora Powertrainsin sähköinen moottorikelkka. Mutta tässä on nyt tällaiset kesäpyörät alla, vai onko nämä apupyörät? Me vähän laajennetaan tuota sektoria, että saataisiin kesälläkin ajaa. Okei. Siirrettiin tuolta kärrystä. Joo. Tänne. No mitäs on nyt sen, me käytiin silloin talvella koajamassa tätä ja mitäs on tapahtunut sen jälkeen? Tuotekehitystä saatu hyvin eteenpäin. Meillä nyt tässä mallissa on vielä tuulilasia. Joo. Se on valmis. Tuotanto on saatu Mikkeliin käynnistymään. Se akusto tehdas on siellä valmis ja kokoonpano siirtyy tänne kokonaisuudessaan. Okei. Myöskin kaksisuuntainen lataus on tullut meidän tähän saatu ohjelmistot ja järjestelmät toimimaan. Intercontrolin latingin avulla meidän kelkkahan ei lepää kesälläkään, että tämähän on kätevä viedä mökille, ladata aurinkopaneeleilla kelkka täyteen sähköä ja käyttää sitä vaikka valaistukseen, kahvinkeittoon tai saunomiseen. Joo, okei. Että tämä ei ole pelkästään kelkka, vaan tämä on myös energiavarasto. Tämä on juurikin sitä, että toiset perinteiset kelkat keräilee pölyä kesällä ja meidän kelkka on toiminnassa. Kyllä, tämä tienaa kesällä. Joo, juuri näin. Nyt ollaan sitten täällä KSS Energian osastolla ja mitäs teillä on täällä tarjolla muuta kuin karkkia? No meillä on täällä muutakin karkkeja tarjolla. Muutakin kuin karkkia? Muutakin kuin karkkeja, joo. Eli siitä takakannesta voi ladata sitten, tai QR-koodista ladata sitten meidän muutakin sovelluksen. Okei, no mitä sillä voi tehdä sillä sovelluksella? No, muutakin sovellus on semmoinen energia-apuri arkeen. Joo. Ja siellä löytyy niinku kaikkeen asumiseen, elämiseen, vapaa-aikaan
olevia hyödyllisiä asioita. Ja muutakin hän on niin kuin kaikkien energiayhtiöiden asiakkaille. Okay. Siellä voi seurata pörssisähköä, sit voi seurata sitä oman sähkön kulutuksen vaikutusta suhteessa pörssisähköön. Okay. Sitten se on muuttajanapuri ihan ehdottomasti, eli jos olisit muuttamassa, niin sä laitat sinne vaan oman uuden osoitteen, niin se antaa sen perusteella, mihin olet muuttamassa, niin syötettä siitä, mitä kaikkea sun pitää ottaa huomioon siinä yhteydessä. No teillä on sitten sähköautoilijoillekin täällä laturia ja aurinkopaneelia. Ja siellä on sitten niinku latauspisteitä, ihan kiinteitä omakotitaloon. Ja sitten meillä on tällainen mini-aurinkopaneeli, joka on ihan niinku, tää oli viime viikolla tuli myyntiin tämmöinen ihan täysin musta aurinkopaneeli. Okei, siinä ei kyllä näy todellakaan mitään. Ei mitään niitä heijastuksia. Että aivan musta, toi on kyllä hieno. Ja ilmeisesti toi hyötysuhdekin on aika hyvä. No nyt täällä on tällainen jännittävä laturiuutuus, jossa on tällainen maaginen kirjainyhdistelmä kuin V2G. Niin voisitko vähän kertoa, mitä se tarkoittaa? No V2G on aika semmoinen yleisluontoinen lyhennelmä Vehicle to Grid, eli tällä laturilla voidaan myöskin purkaa auton tai moottorikelkan tai sähköisen veneen akusta niin sitä energiaa verkkoon päin. Eli kaksisuuntainen lataus? Kaksisuuntainen lataus, kyllä. Okei. Ja onko tämä nyt kotimainen tuote? Tämä on kotimainen tuote. Okei. Tehdään tuolla Turussa. Joo. Ei olla vielä markkinoilla, mutta ollaan launchaamassa ja ollaan jo niin kuin asiakkaille toimiteltu kuitenkin näitä. Miksi tässä on maksupääte? Se on sen takia, että DC-latauksessa, kun ollaan julkisen latauksen puolella, niin täytyy olla maksupäätteen kanssa vielä semmoinen kaksisuuntainen DC-mittari, minkä myös saa tähän ennen kuin saa varsinaisesti siitä energiasta, mitä on ladattu tai mitä on purettu, niin tariffin mukaan hyvittää tai laskuttaa jotain. Eli siis voiko mä niinku tallettaa mun sähköauton akusta sähköä tällä laitteella ja sitten mä saan rahaa mun kortille? No sanotaan näin, että jos otetaan semmoinen käyttötarkoitus kuin esimerkiksi Park and Ride tai lentoaseman parkki, niin siellä kun tuut paikalle luottokortilla tai maksukortilla, voi tavallaan niin kuin itsensä rekisteröidä maksupäätteen kautta. Joku viikon lentomatkan jälkeen palaa, niin jos sitä autoa on käytetty energiavarastona tai jopa käytetty sieltä autosta sitä energiaa, niin sitten maksupäätteen kautta voidaan esimerkiksi hyvittää sitä parkkeerauksesta. Okei, semmoisia sovelluksia. Minkä kaikkien autojen kanssa tämä toimii? No ihan virallisesti kai niiden merkkien kanssa, joiden menusta löytyy kaksisuuntainen lataus. Ja sitten epävirallisesti niin me ollaan nyt testattu aika montaa merkkiä, noita ihan tavallisia, jo vähän vanhempiakin autoja, 2-3-vuotiaita. Polestar 2, BMW i4, Tesla, Citroen, Stellantiksen puolelta. Siis että melkein niin kuin kaikki suorastaan? No sitä me ei uskalta sanoa, että kaikki, mutta suurin osa näistä, mitä me ollaan tällä hetkellä testattu. Ja tämä on tosiaan tapahtunut tämän kesän aikana. Selvä. Että tervetuloa vaan testaamaan. No tähän varmasti vielä palaa. Miten täällä Hyundai-nurkkauksessa on päivä sujunut? Näyttää, että teidän autoja puuttuu täältä, että kaikki on vielä ajossa, paitsi tämä yksi. Meillä on päivä mennyt aivan mielettömän hyvin. Eli 6, joka lähti nyt, 5 NL, joka lähti nyt, niin aamulla ennen 9 aloitettiin ja se ei ole seissyt tuossa hetkeen. Enkä yhtään ihmettele, se on niin mahtava peli. 6 on sekä Kona, joka tulee sieltä sähkökona nyt, niin on ollut ajossa myös hyvin. Ja se, mikä on ehkä tärkeintä, niin ihmiset oikeastaan tykkää näistä autoista. Joo, ihan varmasti. Ehkä tietysti on jännä on ollut se meidän juttu. Varmasti. Juttu, mikä on, mutta nämä meidän muutkin mallit. Se on silleen hyvä, että me saatiin kaikki 3 sähköautomallia näytölle, koska joku tykkää toisesta, joku toisesta. Kyllä, näin se pitää olla. Mutta täytyy sanoa, kiitos järjestäjille, on ollut hieno paikka, ihmisiä on ollut hyvin. Pikkainen sade oli, pikkasen liukasta saattaa olla tuolla tiellä, niin. Mutta kaikki on pysynyt ainakin. Kyllä, hyvä. Sähköauto perkaa, kuin pari isoa särkeä, kuin pari isoa särkeä. Päätyy asti. No niin, täällä on nyt tällainen
Lumikulkuneuvo, e-lyly. Haluatko vähän kertoa tarkemmin, että mistä on kyse? Tämä on tosiaan tämmöinen suomalainen innovaatio, sähkötoiminen lumiskootteri tai lumiskuutti voi ehkä kuvata sitä paremmin, kun ne kesälaitteet on niin kuin kesäskootterit on tuttuja kaupungissa jo Riesaksikin asti ehkä joidenkin mielestä. Ja tämä on vähän versio lumille sitten. Okei, eli tämä on niinku tehty puusta vai vanerista? Tämä on tehty puusta, koska tämä on electric lyly. Jokainen tietää mikä on lyly. Eikö lyly ole semmoinen puu, jossa jotenkin... No se on joo, puussa on niin kuin janhusta, se kasvaa sillä, mutta jos puhutaan niin kuin vanhasta skandinaavisesta innovaatiosta eri pari suksista, lyly ja kalhu, jossa lyly on yleensä vasemman jalan pitkä liukusuksi ja toisessa jalassa, oikeassa jalassa on lyhyisempi ja leveämpi ja raskaampi kalhu, jossa on jotakin naavaa siellä suksen pohjassa ja kalhulla potkitaan ja lylyllä liuutaan. Ja tämä on electric lyly ja koska se on tehty puusta ja se on muinainen, skandinaavinen, niin totta kai tämäkin piti tehdä sitten puusta. Kunnioittaa sitä tarinaa ja brändiä ja nimeä ja suomalaisuutta ja kaikkea tätä. Ja tämä on Harri Koskisen, kuka tietää Harri Koskisen, Suomen tunnetuin teollinen muotoilija maailmalla, niin Harri Koskisen muotoilija. Mutta tämä on hyvin tämmöinen minimalistinen skandinaavinen tyyli. Kuinka kovaa se kulkee ja kuinka pitkälle sillä pääsee? No se kulkee lainsäädännön mukaan se 25 kilometriä tunnissa on maksimi, eli silloin se mahdollistaa sen, että sä voit sillä ajaa missä vaan. Meillä on lupa ajaa sillä jopa kansallispuistossa Metsähallituksen luvalla. Tarviiko jotain vakuutuksia tai ajokorttia? Nyt täytyy tunnustaa semmoinen asia, että tästä vakuutusasiasta, kun se tuli vasta kesäkuun alussahan tuli se muutos, että painaa yli 25 kiloa tai kulkee yli 25 kilometriä tunnissa, niin pitää olla vakuutus näissä kesälaitteissa. Joo. Meillä on vielä prosessi vähän kesken, että koskettaako tätä talvista versiota samaa asiaa, mutta voisi kuvitella, että semmoinen saattaa tulla. Ajokorttia ei tarvitse, eikä tarvitse rekisteröidä, eikä ole mitään semmoisia pakollisia maksuja muita. Joo. No joko näitä voi ostaa? Niitä on jonkun verran valmistettu, semmoinen esisarja voisi sanoa, että niitä nyt on Suomessa muutamissa paikoissa lähinnä yrityksillä, jotka järjestää ekologisia ohjattuja luontoretkiä, niin löytyy Ivalosta ja Ylläkseltä, Rovaniemeltä, Ranualta ja täällä Etelä-Savossa kun ollaan, niin lähimmät on tuossa Puumalassa, jossa Lakeland GTE Artokeinen järjestää ohjattuja retkiä, muun muassa Norpanpesään kolausretkeä näillä lylyillä, kun tää on hiljainen ja hajuton, niin voi mennä lähelle norppaa. Joo. Sillä tavalla luontoystävällinen. Ja tuossa on varmaan niinku kaasu. Siinä on kaasu ja jarru. Sähköinen jarru, joka generoi, mutta sillä ei kauheasti ole merkitystä. Sillä ainoastaan, että jos sä olet kiivennyt jonnekin tunturille kevät-talvella ja laskettelet sieltä alas, niin silloinhan se generointi rupeaa niinku toimimaan. No mut hei, me tullaan ensi talvena koeajaa tätä. Näin tehdään. No niin, kiitos. Hyvä, kiitos. Nyt ollaan sitten täällä Autokillan ja Fordin osastolla, niin miten teillä on päivä mennyt? No kiitos kysymästä. Meillähän on ollut kohtuullisen railakas ja vilkas päivä. Meillä meinaa jo kohta vähän niin kuin sähkö loppua. Meillä on tuossa Ford Explorer Premium-malli ollut tänään koeajossa. Auto on saavuttanut kohtuullisen suuren suosion, johtuen varmaan siitä, että autoa on jonkun verran ennakkoon kysytty ja auton virallista ensiesittelyä hän ei ole tapahtunut. Periaatteessa nämä tapahtumat, mitä on nyt kesän aikaan järjestetty näillä 4 autolla, mitä maahantuojan toimesta Suomessa kierrätetään, niin nämä on niitä ensiesittelytapahtumia ja siinä taas mennään ja autohan on todella tyylikkään näköinen olona ja suorituskykyäkin tuntuisi löytyvää, että ei mitään. Sitten meillä on ollut esillä Mustang Mach-E ja sitten meillä on E-Transitti, eli täyssähkötransitti L3 H2 korimallilla. Onko nämä ollut kumminkin myös ajossa samalla? On, kyllä. Joo. Kyllä Mustangihan kiinnostaa ihmisiä aina. On se sitten sähkökäyttöinen tai polttomoottorikäyttöinen auto. Ja transitmieshän on aina transitmies. Transitmieshän ajaa riippuen siitä, että oli se sitten varustettu millä tahansa voimalinjalla. Ja sähköistyminen on myös hyötyautoissa nykypäivää. Eli oikeastaan meillä on harmillista se, että me ei saatu vielä tähän tapahtumaan, mutta jos tapahtuma järjestetään, vaikka se on vuoden päästä uudestaan, niin meillähän on tulossa tonniluokkaa täys sähkökustomi, jonka hinnat on nyt jo esitelty, julkistettu, päästään ihan uuteen kokoluokkaa, päästään haastaa kilpailijoita sitten todella kilpailukykyisillä tuotteilla varmasti jossain kohtaa. Joo.
No nyt meillä on täällä tällainen, onko tää pieni vene vai mikäs tää nyt oikein Tämä on on? vähän tämmönen sähköjetin ja veneen sekoitus, puolivälimallia. Ja tää on nyt sitten Viva Electric Jets. Kyllä. Meidän ensimmäinen prototyyppi otettiin se puolessa vuodessa papereilta vesille ja Joo. käytiin messut pyörähtää ja nyt ollaan suoriteltu sitten koeajoja ja katsottu puutteet ja meillä on uusi runko tulossa tuohon pari kuukauden sisään Mikkeliin ja päästään sitten työstää sitä ensimmäistä myyntituotetta vastaavaa versiota. No mitäs tämän speksit on? Speksithän tulee olemaan, että meillä tulee 80 kilowatin piikkiteholla olemaan alkaen mallin koneteho ja siihen saadaan semmoinen kai 30 kilowattitunnin akusto pikalatauksella ja sitten tulee GT-malli, jossa piikkaa kone 125 kilowattia, saadaan 40 kilowattitunnin akusto sinne sisään. Joo. Miten kauan siis ajelee? Me tullaan tähtään nämä molemmat mallit siihen, että päästäisiin 2 tunnin ekoajoa vastaamaan 2 tuntia ekolla plaaninopeutta ja sitten tietenkin kun ekonapi painat pois, niin sehän on ihan kaasukahvasta kiinni, että kuinka kauan sillä mennään. Toivon mukaan saadaan nyt Saimaan alueelle tuo latausverkosto tosi nopeaa pystyyn ja se saadaan ainakin Saimaalla sitten tuo rangeahdistus pois. Kuinka nopeasti tästä lataa? Meille tulee 40-50 kilowatin tehoinen pikalataus ja sillähän saadaan semmoinen 10-80% niin 40 minuuttia ihan hyvin. Joo. Se on siinä käydä vähän syömässä ja ehkä joku virvoiken juomassa. Tämä on aika leveä, siis onko täällä jotain työkäyttöäkin ehkä? Kyllä joo, että tässä on otettu aika monta asiaa huomioon tämän koon puolesta, että ekanakin juuri kantavuus ja tasapainohan on tässä aivan täysin eri kuin normaali polttomoottorijetissä. Ja lisäksi meillä on tässä aika vahvat mahdollisuudet lähteä rakentamaan säilytysratkaisujen puolesta vaikka mitä. Sitten katsotaan minkälaista viranomaistarvetta tulee olemaan. Et jonkun verran on poliisin ja pelastusviranomaisten kanssa käyty jo keskusteluja ja heille pystytään räätälöimään sitten semmoinen tuote, mitä he tarvivat. Joo. Mutta tässä on varmaan painopiste sitten tosi alhaalla, kun akut on tuolla. Kyllä. Et välipohja on akustolle tietenkin, että jos nyt sattuu joku virhe käymään tuonne pohjaan, mutta hyvin alas mennään pohjaan. Mutta vieläkö ei saa siis tilattua? Saa niitä tilattua. Saa tilata. Toimitus on sitten myöhemmin. Onko hintaa vielä tiedossa? Meillä alkaenmalli tulee lähteä siitä 40 verottomana ja 60 mennään GT:n kanssa sitten verottomana. Ai niin, täällä on muuten sähköautoräppäreiden nimmareiden jakotilaisuus just menossa. Niin mites teillä on pojat mennyt täällä? Onko monta nimmaria mennyt jo? On ainakin tussi melkein loppu jo. Vähän haisteltu liikaa sitä kyllä, mutta vähän otetaan niitä teinityttöjä vielä. Niitä on ollut ja tosi kato, sieltä se ensimmäinen tuleekin. Kato. Hei! Ai. Hei pojat! Mihin sä haluat? Haluatko käteen? No vedä tohon. Joo, vedä silleen, ihan silleen herkällä. KH 04. Ihana, voit säkin vähän vetää mun käteen. Hei, kiitti. Mä nyt sitten näytän seuraava. No niin, nyt täällä on evmobile.fi. Kerros nyt vähän, että mikä juttu tää on? Teillä on joku möykky tuolla kyydissä pakettiautossa. Kyllä, meillä on siellä meidän EV-mobile pikalaturi, jossa on 65 kilowattituntia akkuja ja 60 kilowatin laturi. Eli tää voidaan ajaa mihin tahansa, mihin tällä pakettiautolla pääsee, niin voit tilata sinne meiltä lataukseen. Ja me tullaan paikalle ja ladataan auto. Mutta te ette siis valmista tuota pakettia vaan? Me ei valmisteta sitä pakettia, me tehdään se yhteistyössä tuon JCU Oyn kanssa, joka on Jutongin maahantuoja. Ja myöskin sitten heidän laturivalmistajansa kautta ollaan yhteistyössä suunniteltu se ja toteutettu sitten Kiinassa. Eli sen saa tuosta trukilla nostettua mihin tahansa ajoneuvoon? Kyllä. Peräkärryyn, veneeseen. Ja näitä on eri kokoisia. Tämä on meidän pienintä, on tämä meidän mallilaite 65 kilowatin akuilla, mutta seuraavat mallit on sitten 175 kilowattituntia 150 kilowatin laturilla. Ja meillä on niin vaihtoehtoja on sitten 2 megawattia. Onko ne sitten kuorma-autolla siirrettäviä? Ne on kuorma-autolla siirrettäviä. Ja nyt siis tuosta hidaslatausta käyttäen ladata akku täyteen? Kyllä, joko siitä tai sitten tuosta voi Type 2 ladata tai sitten CCS:llä. CCS myös. Kyllä. Ja sitten jos nyt on
loppunut Hesassa joltain akku siellä keskustassa, niin te tuutte paikalle? Kyllä. Meillä vaan tuolla tvmobile.fin kautta vaan varaa itselleen latausajan ja meidän kaveri saapuu paikalle. Kauan siinä kestää, että ne tulee? Periaatteessa pääkaupunkiseudulla noin 30-60 minuuttia on vasteaika. Ihan riippuu siitä, että missä päin sattuu olemaan. Joo. No mitä se maksaa sitten? Tällä hetkellä meillä maksaa, kun tämä on tässä vasta pilotointivaiheessa, niin 20 kilowattia maksaa 10 euroa kotiin kuljetettu. No ei se nyt kyllä paha ole, jos hinausauto on toinen vaihtoehto. Hinausauto on toinen vaihtoehto, tai sitten nilkuttamalla lähimmällä latausasemalla siinä mielessä. Että. Tosi hyvä. Onko näitä nyt tulossa paljon sitten? Tuleeko joka kaupunkiin tämmöinen? Tulee itse asiassa varmaan 9 suurempaan kaupunkiin nyt. Et seuraavaksi tulee Turkuun ja Tampereelle ja sitten sen jälkeen Ouluun, Jyväskylään ainakin lähinnä ja Vaasaan, Seinäjoelle. Ne on tällä hetkellä putkessa sitten. Joo. Eli nyt siellä on akku täynnä melkein, että sitä voisi alkaa jotain autoa lataamaan. Joo, siellä on 90,8% jäljellä ja me tästä ennen kuin lähdetään liikenteeseen, niin ladataan oma auto, koska meillä on 30 kilometriä reitsiä jäljellä. Se on kätevää, joo. Kyllä. Harmi vaan, ettei ajon aikana pysty lataamaan. Se vaatisi vähän pikku uudelleen ohjelmointia tonne. Joo. No niin, nyt ollaan täällä AMS:n osastolla ja mitäs teillä on tarjolla täällä? No täällä tarjolla meillä on niinku tämmöistä siirrettävää DC-pikalatausasemaa, jota on vähän niin kuin oman tuotteen sivutuotteena lähdetty kehittämään, koska ollaan tarvittu sellaista latauspistettä ja pikalatausasemaa, jota voidaan siirtää sitten eri kohteeseen. Okay. Ja sit samassa ollaan niin kuin tähän sitten päädytty tekemään myös sitten kuluttajapuolelle tästä kehittelemään siirrettävää latauspistettä eri kokoisia perävaunumalleja tai konttimalleja. Eli siis sä voisit nyt ottaa mökille tämän mukaan, jos ei sulla ole mökillä sähköä ja sitten ladata siellä. Kyllä. Autoa. Käytännössä enemmän niin kuin on tarkoitettu yrityskäyttöä, eli sulla voi olla vaikka jossain pienemmällä paikkakunnalla rantakahvila ja siellä tarvii sesongin aikana pikalatausta ja sitten sesonkin kun loppuu, niin toinen saattaa tarvita vaikka Ivalo-Inari-suunnalla moottorikelkoille autoille omaa sesonkin juttua, eli tätä voidaan siirtää sitten erilaisiin niin paikkoihin. Eli siis tämä on tuote, jota te myytte. Kyllä, ja valmistetaan. Nyt esimerkiksi joku vuokraamo voisi ajatella, että se hankkisi tämmöisiä ja sitten vuokraisi eteenpäin. Joo, nimenomaan. Joo. Ja se on just nimenomaan sellaisen suunniteltu ja tehty, että ei ole mitään järkeä lähteä rakentamaan niin kuin pikalatausjärjestelmää, ostamaan kalliita liittymiä, vaan pystytään tällä hoitamaan tavallaan se silleen, että pika ladataan, mutta sitten taas niin kuin ladataan ihan normaalista sähköverkosta silloin, kun on halpaa. Joo, aivan. Onko siinä sitten, niin sitten tuossa lukeekin pörssisähkön hintaseuranta, että se on älyä sitten, että voi ohjelmoida sen. Selvä, kiitoksia. Ole hyvä. Tervetuloa sähköautomiesten pariin. Olemme kerääntyneet joukolla. Täällä on sitten kotilatauslaitteita ja täällä on sitten Aminan. Täällä on joku vähän uuden näköinen laite. Tää on mulle ihan uusi tuttavuus, niin haluatko vähän kertoa? Totta kai. Amina S on tämä meidän latauslaite. Amina on norjalainen sähköauton latauslaitevalmistaja. Ponnistetaan sieltä samalta suunnalta, mistä muutamia muitakin tuttuja norjalaisia nimiä. Valmistetaan Oslossa latauslaite, eli on ihan täysin pohjoismaalainen tuote kyseessä. Löytyy 14 kW eli 20 ampeerin versio, eli just kun ottaa huomioon oman kotitalot Suomessa, niin sähköliittymä olet huomioon, niin se optimaalisin ratkaisu, mutta löytyy myös 22 kW eli 32 ampeeria versio tästä. Mites nyt kun tämä näyttää näin pieneltä, niin onko tämä nyt samanlainen kuin mikä mullakin on sellainen peltilaatikko, niin onko tässä kaikki samat jutut? Kaikki samat jutut sinne on saatu sisään, eli laitteen suunnittelu on huomioitu sillä tavalla, että saadaan noin pieni kompakti latauslaite aikaiseksi. Eli tämä on tietysti se, missä ehkä erottaudutaan ja mikä on eniten saanut kiitosta asiakkaille. Eli laitteen suunnittelussa on otettu huomioon se, että se on suunniteltu talon lähtökohdista enemmän kuin ehkä sitten auton, eli istuu sinne talon ympäristöön. On tietysti turvallinen käyttää, tämä tulee 5 vuoden takuulla, tämä latauslaite. Ja kaikki tarvittava siellä, eli laitetta voi käyttää tietysti sellaisenaan, eli kaapeli kiinni vaan autoon ja alkaa lataamaan. Siitä nyt tämä irtosi kokonaan. Joo, siinä on ihan näön vuoksi pääsee myös katsomaan sisälle latauslaitteeseen, eli asentajat tykkää tästä hirveästi siinä, että laite on todella nopea, helppo asentaa, ehkä semmoinen 5 minuutin asennus, kun näitä alkaa tekemään. Eli tuommoisella vakon jousiliittimillä on tuo syöttökaapeli kiinni ja kiinteä 6 metrin kaapeli, joka myös on tarvittaessa sitten vaihdettavissa, jos niikseen tulee. Tuosta voit, Harri, kokeilla tuota latauskaapelia, miten on kevyt
kevyt ja joustava. Eli siinä on 6 metrin latauskaapeli. Tämä on nyt se 20 ampeerin 14 kilowatin versio. Eli ei tarvitse enää pyöritellä niitä raskaita kaapeleita. Joo, eli laitetta voi tosiaan käyttää sellaisenaan. Käyttää autoa ohjaamiseen, auton applikaatiota, auton käyttöliittymää tai sitten esimerkiksi näitä latausappeja, mitä on markkinoilla Synergic, Gridio. Mutta siihen saa myös kuormahallintajärjestelmän, tämmöisen kuin Enegic PowerLink, jolla saa sitten kiinteistön muun kuorman huomioitua sekä sitten pörssisähköohjauksen ja aurinkolatauksen mahdollisesti myös sitä kautta. Eli laitteesta saa sillä sitten myös lisää irti, jos asiakas haluaa. Joo. Eli jos mulla on aurinkopaneelit, niin tällä voi antaa niin kuin ampeereittain nostaa sitä tai säätää latausta. Tällä pystyy tavallaan semmoisella miksillä, että saa sen auringon mukaan sinne yhtälöön siihen lataukseen, eli pystyy sitten sitä omaa tuottoa hyödyntämään siinä latauksessa. Mites hinta? Hinta, meillä tosiaan laitetta löytyy sähköurakoitsijoiden kautta. Meillä on nämä Rexelin tukkuliikevalikoimassa tämä tuote, eli sähköurakoitsijoilta voi kysyä. Muutamissa alan erikoisverkkokaupoista löytyy, eli semmoista kuin Sparkly, EV-lataus, latausasemakauppa.fi esimerkiksi, niin siellä 5,90 on laitteen hinta kuluttajalle. Niin, nyt ollaan menossa sitten sähköveneen kyytiin. Täällä on tällainen kaunis Jade. Tähän me nähtiin siellä FLTP:ssä jo, mutta nyt päästään kokeilemaan. Jätetäänkö kengät laiturille? Ei ole pakko. Mä aina otan kengät pois, mutta kyllä se kestää kengätkin tuo. Siellä on lattiassa suomalainen fleksitiikki. Pieni tommonen ääni kuuluu jostain kaukaa. Se on itse asiassa ihan hyvä, että sä kuulet, että potkuri pyörii. Niin. Siltä jotain saakin kuulua. Ai, että on mukava päättää kyllä tää päivä tällaiseen rauhalliseen veneajeluun. On varmasti ollut. Eikä ole pahempi tää merenkäyntikään, ettei niinku tarvii jännittää tätä. Nätti on keli. Joo, nyt me mennään semmoista niin kuin matkavauhtia, mitä mä itse tykkään ajaa. Eli meillä kuluu vaan 260 wattia tunnissa tehoa ja vauhtia on semmoinen 3,5 solmua. 260 wattia tunnissa? Joo. Se on aika vähän. Tai näin niin kuin autoiluun verrattuna. Kyllä joo. Ja tosiaan vauhtia on semmoinen pikkusen alle 7 kilometriä tunnissa. Joo. Ja tässä on 1,3 kilowattitunnin kannettava akku, niin sitähän ajaa silloin vajaa 5 tuntia. Vajaa? 5 tuntia. On se kyllä huikeeta. Miten? Tässä on nyt tänään ajettu 5 tuntia 28 minuuttia ja mulla on 33% akkua jäljellä. Niin siinä näkyy nyt on tosiaan 133 piikkiä akkua ja tosiaan se ei ihan täynnä ollut aamulla, kun mä sen kytkin siihen. Ja tätä nopeutta vielä nyt pystytään ajamaan tunti 13 minuuttia. Joo. Enkä ole itse asiassa ikinä ajanut tuota akkua edes tyhjiä. Joo. Nyt me voitais kokeilla sitä. Ai 6 tuntia? Lyö kaasupohjaa. Eli voi olla, että mä käyn nukkuu jossain. Siihen pötkälleen vaan 2 metriä pitkä tuo. Kaasupohjaan 1000 wattin moottori, niin nyt näyttää, että 21 minuuttia päästään vielä. Joo. Ja nyt meillä on vauhtia noin 5 solmua, eli noin 9 kilometriä tunnissa. Joo. Mut niin kuin huomaat, niin tää veden ääni rupeaa olemaan jo vähän häiritsevä. Miksikä tätä aaltoa? Peräaalto siellä. Niin mieluummin ajaa alle runkonopeuden, joka on 4 solmua tällä veneellä, niin ääni hiljenee ja sitten taas range triplaantuu. Itse asiassa ei siitä triplaus, vaan 4 kertaa pidemmälle ajat. Joo. Kauhean meteli noista joutsenista lähtee. Niin pitäisi olla moottori, joka peittäisi tuonne rääkymään. Joo. Ja itse asiassa nyt mennään 60 wattia. Tää on hyvä uistelunopeus. Aivan. Tai totta kai riippuen kalasta mitä hakee, mutta tätä edelleen mentäisi 5 tuntia 20 minuuttia ja sillä on vain 31% akkua. Että yli 20 tuntia täydellä akulla mentäisi uistelua. Joo. Ja tää on kyllä miellyttävä äänimaailma. Tässä itse asiassa kuulee tämän rungon korkin. Tää aalloääni on, liplatus. Tää liplatus on pehmeämpi kuin alumiini- tai lasikuituveneessä. Joo. Ja tosiaan bodymoottori, eli se suoravetomoottori, hiiliharjat on siinä suoraan potkuriakselissa, sillä ei ole mitään vaihteistoa, niin sen takia tää on näin hiljainen tää propulsio. Ja se on tehty kääntyväksi, niin se kääntyy aika paljon, niin voidaan laittaa näin ja pistää vähän kaasua, niin tämähän kääntyy aika lailla ihan paikallaan. Kyllä tällä semmoisen paha olo itselleen saa, jos hetken aikaa pyörii. Karuselli.
Joo, ja tosiaan veneen mallinimihän on Kavaa 350, eli se tietysti tulee siitä kuohuviinistä. Joo. Ja tässä on sitten ohjauspulpetin päällä tämmöiset mukin aluset, niin täällä on sitten metallilätkät sisällä, niin me saadaan magneettilasit pysymään tuossa paikallaan ilman rumia kuppitelineitä. Et siihen voi kuohuviinilasin pohjaan liimata magneetin ja kaivaa pullon tuolta kylmälaukulle tarkoitetusta kolosta tuolla eessä. Okei. No mutta tää oli oikein mukava lopetus nyt tälle Electric Weekendin näyttely- ja koeajopäivälle. Kiitos vaan tästä ja me palataan vielä tähän veneeseen kyllä tarkemmin tässä kesän loppupuolella. No niin. Homma on paketissa. Homma on paketissa ja nyt on siis jo seuraava päivä eli sunnuntai ja nyt tässä kävellään viimeistä kertaa tätä Boulevardia pitkin, joka oli eilen ihan täynnä kuhinaa. Ja hei, jos tähän otettaisiin ihan lyhyt stoppi, niin tässähän meillä oli näitä koeajoautoja tällä seinustalla. Oikeastaan koko päivän se piha oli melkein tyhjä, koska ne autot oli koko ajan ajossa. Ja niin oli, joo. Maahantuojat tai edustajat sanoivat, että monesta autosta loppuu ajettiin niin paljon. Joo, osakin joutui käyttämään tuolla Mäntyharjus pikalaturilla niitä koeajoja, että ne kävi lataa välillä. Joo. Mutta tosi hyvä palaute tuli kaikilta. Kyllä. Näyttelyasettajilta. Ja mä luulen, että jos tämä nyt ensi vuonna polkastaan taas, niin sinne saadaan kyllä aika paljon enempi kampetta esille. Me mietitään nyt vaan viikonloppu, koska se on sitten ensi vuoden elokuussa mahdollisesti ja sitten ilmoitetaan ja alustavia ilmoittautumisia voidaan tietysti alkaa ottaa vastaan. Niin. Ja tässä oli jännä juttu, kun täällähän oli laidasta laitaan. Täällä ei ole pelkkiä näitä sähköautoja, vaan meillä oli täällä kaksipyöräisiä tietysti, mutta sitten siellä oli sähköfirmoja ja täällä meillä oli myös lataussysteemeitä, liikkuvia akkupaketteja, pikalatureita. Joo. Siinä on 2 erilaista firmaa, joilla tämmöisiä tuotteita on. Ja sitten oli poppamiestä ja sitten ne harrasteautot. Mä luulen, että ensi vuonna niitä voitaisiin saada kyllä aika paljon enemmän. Joo, ja mä tiedän, että on muutama todella mielenkiintoinen. Esimerkiksi se Mesla on valmistumassa, niin sitten se varmaan on ensi vuonna täällä. Joo, ja niitähän meillä ei nyt niitä sähköveneitä ollut vedessä kuin 1 kappale. Jadeboatsi, kävin siinä kyydissä ja se oli hieno tuote. Se on hieno. Valkama Watercrafts oli tässä esillä trailerissa. Elvenen nyt valitettavasti joutui jäämään välistä. Mutta ehkä me ensi vuonna saadaan sitten tuonne 5-6 venettä toivon mukaan. Niin ja muitakin esille. Sähköisiä vesikulkuneuvoja, joku sähköfoili esimerkiksi. Niin semmoinen oli tuossa Kokkolan autohuollolla. Joo, niillä oli se esillä siinä. Millainen fiilis sulle jäi nyt tästä näyttelypäivästä? No yltiöpositiivinen. Kyllä. Tää yllätti kyllä kaikki positiivisesti. Joo. Meillä ei virallista kävijälukua ole, mutta mä arvioisin, että se oli semmoinen kokonaisuutena 600-700. Mikä se on sun arvio? Siis kun noin 250 autopaikkaa oli käytössä ja siinä oli vaihtuvuutta, että ne luultavasti vaihtui suunnilleen keskimäärin kerran. Niin. Että sellainen 500 autoa, jos täällä olisi käynyt ja sitten jokaisessa on vähän enemmän kuin 1 henkilö, koska osassa autoista oli jopa 4 hengen perhettä ja 5 hengen perhettä mukana. Ja sitten meillä oli yöpyjä siellä, siinä oli, olisiko ollut 50-60 autokuntaa. Joo, ja 100 henkeä oli ilmoittautunut. Ja illallisella oli 70. Ja ylinopeusbändi. Kyllä. Mutta tämä näyttelypäivä, niin tämä oli mun mielestä great success. Tämä oli todella hyvä. Kiitos kaikille näyttelijäasettajille, katsojille, talkoolaisille ja boikosta. Ja kiitos Kiialle ja Helolle. Kyllä. Ensi vuonna toivon mukaan ehkä sitten uudestaan. Ensi vuonna palataan. Bye bye! Bye bye!